Me ollaan asuttu tässä 13 vuotta ja perhe on jo muuttanut pois suurin osa, että asutaan vaimon kanssa kahdestaan tässä. Talon tekninen ikä ulkokuoressa alkoi olemaan tiensä päätöksessä ja haluttiin tietenkin uudistaa se kaikki kerralla. Remontin tilaaminen oli tosi helppoa, eli Pantterilta tuli kaikista selkein tarjous ja yksityiskohtaisin tarjous. Yhteydenpito Panttereilta oli tosi selkeää, jokapäiväistä, joka päivä saatiin raportti, mitä oli talolla tehty. Työntekijöiden kanssa sujui oikein hienosti ja jopa ystävystyttiin sitten sen 10 viikon aikana, mitä remontti kesti. Työn laatu oli erinomaista, yksityiskohdat oli tarkkaan harkittua ja työntekijät varsinkin tekivät oma-aloitteisesti hyviä ratkaisuja. Erityisen tyytyväinen olen ulkonäölliseen muutokseen talon etuosassa, jossa autotallin ovet murrattiin kiinni ja sokkeli tasoitettiin. Suosittelisin ehdottomasti Panttereita ja sen takia, koska koko projektin aikana yhteydenpito oli selkeää, työnjälki oli hyvä. Tiivistäisin koko projektin sillä tavalla, että kaikki meni erinomaisesti alusta loppuun saakka.